Hetken kuluttua kaikki valmiina. Espoon Metro-areenalla Jokereiden ja Pietari Näskovan väliseen harjoitusotteluun. Tänään päätuomareina Mikko Kaukokari sekä Lasse Heikkinen ja linjatuomareina Masi Puolakka ja Daniel Österholm. Rauhoittaa Jokereilla vaihto kesken. 3 minuuttia ja rapiat päälle. Ottelun avauserää jäljellä. Espoon Metro-areenalla Jokereiden ja Pietari Näskovan. Huippukamppailua Lauritsen. Lauritsenin avaus on tässä kohtaa todella huono ja Näskoa kääntää Barabanov loukkuun ja iskee kiekon maaliin. Pietari Näskoa siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Aleksander Barabanov pamauttaa siitä ranteet lukkoon ja kiekko verkkoon. Ja Pietari Näskoa 1-0 johtoon. Kaikki lähtee Oliver Lauritsenin huonosta avauksesta. Pietari Näskoa katkaisee pelin, kääntää nopeasti ja Aleksander Barabanov, 22-vuotias Pietari Näskoa, oma kasvatti iskä. Pakkipari myös tänäänkin yhdessä. 2-15. Ottelun ensimmäistä ja kakkosta kärsimään. Tänään 13 hyökkäin alvan Nikitan Kosiski. Ja Kovalchuk purnaa nyt oikein kunnolla tästä näin ja lähtee sitten isosta ovista ulos. Kovalchukilla palaa nyt ihan kunnolla käännit ja näin. Ja Kovalchuk suihkun puolelle. Otteluissa näiden joukkojen keskeinen tilasto 3-0 SKlle, Jokerit ei siis harjoituskaudella ole vielä kertaakaan voittanut Pietarin SKta 2015 KHL-mestaria. Genaway, Peter Regin. Pelintekijän paikalla tuttuun tyyliin Genaway, Rekin. Rekin siis viime kaudella Jokereiden paras maalintekijä. Genaway laukaa Jormakkoon pelien keskellä ja Jormakka ohjaa kiekon maaliin ja Jokerit tulee tasoihin. Hienosti pelattu kuvio ja Pekka Jormakka on oikealla paikalla ja Lapa on täysin oikeassa asennossa ja Jokerit tasoittaa kamppailuun 1-1 maalintekijänä Pekka Jormakka. 25-vuotias Jyp kasvatti, iskee limpun verkkoon eilen 2 syöttöpistettä ja erinomainen kamppailu Pekka Jormakalta. Ja nyt Jormakalle harjoituskauden ensimmäinen maali ja Jokereille totta kai tärkeä onnistuminen tälle ykkösylivoima viisikolle. Ja Jokerit saa jatkoa 5-3 vastaan. Hienosti pelottu tilanne, Peter Regin, Jay Genaway ja Pekka Jormakka ohjaa siitä sitten limpun ohi Mikko Koskisen. Tästä nähdään vielä hyvin tuo Jormakan taidokas ohjaus. Jokerit on ottanut sitten hävisi rankkarilla 1-0, kun Joensuun pelasi takatolpalle Brian O'Neill ja tolpassa kun käy. Uhuh, siinä oli Jokerella todella hyvä paikka Joensuu. Regin, täräyttää kiekon maali ja Jokerit siirtyy 2-1 johtoon. Maalintekijänä tanskalaissentteri Peter Regin, joka pamauttaa siitä tämän harjoituskauden ensimmäisen myyttinsä ja Jokerit 2-1 johtoon. SKOn alivoimakolmikko juoksee ja Jokerit käyttää sen hyödyksi. Peter Reginin piiska sivaltaa ja Jokerit 2-1 johtoon. Tehokasta ylivoimaa Jokerit onnistuu käyttämään tämän SKOn huonon hermokontrollin hyödykseen. Peter Regin maalintekijänä viime kaudella Regin iski 60 ottelussa. Jokerit paidassa runkosarjassa 17 maalia ja 31 syöttyä siihen päälle tässä vielä. Hienosti kiekko liikkuu ja Peter Regin täräyttää siitä sydämensä kyllyydestä kiekon ohi Mikko Koskisen. Ja Brian O'Neill tekee hyvää maskia maalin edustalla joukkueen eteen. Niemi, joka me Sissä muun muassa toisessa kaudella paukutti hienot tehot taululle. Hyvä pelintekijä on ollut liigassa, mutta myöskin erinomainen kahden suunnan sentteri. Näin viimeinen aloitus. Jormakka saa vielä kiekon, onnistuu sivaltamaan limpun keskialueen puolelle ja summeri soi. Jokerit voittaa Metro-areenalla, se kaataa Pietarin SKA:n maaleen 2-1 ja ottaa upean voiton kotiyleisön edessä ennen ensi viikon Nikolai Bustukov
muistoturnaustamme ja Jokereille ensimmäinen voitto Pietarin SK:sta, kun puhutaan KHL:n harjoitusotteluista. Joten siinäkin mielessämme historiallinen voitto Jokereille. Vaikka runkosarjassa Jokerit onkin 3 kertaa pystynyt SK:n kaatamaan. Ja 3 Jokerit on pystynyt voittamaan nimenomaan kotona, joten vielä tuo ensimmäinen voitto Pietarista puuttuu Jokereilta. Sitä Jokerit lähtee sitten metsästämään, kun runkosarja alkaa.